Moi! Tänään mä esittelen teille Munmoin ominaisuuksia. Nyt mä esittelen teille ekan, että miten sä laitat data-arestin. Täällä näkyy sun kaikki liittymät. Tuolta valitset liittymän, SIMin asetukset, sitten täällä lukee toi data-aresti. Sen vaan laitat päälle tosta. Seuraavaksi mä näytän teille, että miten te löydätte laskut täältä Munmoista. Eli täällä alhaalla on tämmöisiä valikoita ja sitten sieltä painat vaan laskutus ja sitten täältä löytyy kaikki laskut. Seuraavaksi mä näytän teille, että miten täällä Munmoissa sä vaihdat sun maksukortin. Eli meet eka tonne omat tiedot, sitten tuolta vaihda maksutapa ja sitten se löytyy täältä. Tosta voi vaan painaa, että valitse maksutapa. Täällä on nyt käytössä vaan tää yleishyödylliset palvelut, mutta täällä on myös asiointipalvelut, ajanvietepalvelut ja aikuisviihdepalvelut. Ja nämä kaikki voi laittaa pois päältä tuolta, että poista kaikki käytöstä. Nyt täällä ei ole mitään käytössä. Eli sitten vielä vikana mä näytän, että miten täältä Munmoissa voit vaihtaa sun puhelinnumeron julkisuuden. Valitset täältä liittymän, sitten täältä puhelinnumeron julkisuus ja sitten sä voit vaihtaa sen vaikka salaiseksi numeroksi, puolisalainen tai julkinen. Tää Munmoi on tosi helppo ja selkeä. Täällä on paljon kaikkia muitakin ominaisuuksia, että kannattaa tutustua tähän rauhassa.